Jää jatkuu. Mikä se tämmönen on? Toi se mun häivä Freusin. Selvä. Homman nimi on moottori, sovittelu tunturibreikkin. Tähän tulos iso juttu. Jonttu, no. Mitäs tähän on tulos? Kuolema. Mikä homman nimi? Sommitellaan moottori tuohon. Mikä tekniikka tulos? Varmaankin 110. Sitten tulee kuolema. No, eli tää on tämmönen tunturibreakki. Nää on vähän harvinaisempia vehkeily. Kilvet on konttorilla. Mitä mietteitä tunturista? Pikku laitolla leimalla. Nei, pikku laitolla leimalla. Tää on tämmönen pyttykoro AM6. Haluatko mä tiputa se vai? Selvä. Juu, tuli siis AM6 parmakitti, niin hommattiin tommonen AM6-kone tähän näin ja tuota noin. Kato, sulla se kanki siellä välissä sit. Siinä tuli siis 110 parmakitti, 4-6 parmakitin oma kampura, 2-8 PVK ja V-Force 3 ja toppari vaihderumpu ja vähän kaikenlaista muuta. 11.45 välit. Selkeästi. Siis paljon selkeästi, kun on 40 vai vitonen vai mitä sä sanoit? Vitonen. Tästä on tulossa videoita ja tota noin. Tässä sitä koko ajan tehdään. Siellä on tää ruostettu. Siinä on 5x5 syyläri. Myykää Roxin syyläri tähän. Eikös tuo Roxin syyläri? Juu, myykää tämmönen samanlainen, mut ehjä. Juu, toi on vähän kuin omalaatuinen viritys. Palata astialla. Täällä on kambiakselo. Mihin me tää saadaan? Siinä on tiivisteitä sielu. Parmakitin kambura. Milloin se sauna? Kerkiä. Mitäs aikaa te heitit tohon? Vakeopitun kantta ei ole. Shadavilla niin sinne parmakitin kansia. Pyttykoro. Sitten voi tällainen summa kella lisää. Tarvii siis tehdä tuonne. Tässähän siis pukki alkuperäisesti, niin siellä on nyt koneen kiinnikin vedetty pois. Tarkoitus on sovittaa AM6-moottori tuonne. Ja totta kai kaikki kilopultteja. Ei täällä ole yhtäkään kilopultteja. Tää on semmonen juttu, että se on OEM-liitosta päivää. Onko pyörässäsi kilopultteja? Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Mehän otetaan asiasta siis selvää. Kilopultteen lukemaa. No siellähän on kilopultteja. Siinä siis selvästi valehtelet minulle. No alkuperäinen on vaan kiilotettu. En tiedä miksi niissä oli sitten 10 millinen kanta. No ne on silti alkuperäinen. Jos mies joutuu salaamaan sen, että pyörässä on kilopultteja, niin hänellä on myös jotain muuta salattavaa. Siellä on nyt siis tällä hetkellä 2 kilopulttia ja joku ihmeen patentti ja ruostetta joka paikassa. Ei missään nimessä. Ja tuokin taitaa olla kilopultteja, vai onko? Ei, ne on alkuperäiset. Ne on alkuperäiset. Entä tuo? Nää on kilopultteja, mitkä on yhdessä. Kilopultti. Tääkin on joku kilopultti tai akseli tässä. Hei, sopiks muuta? Tuokin on kilopultti. En mä oo kokeillut. Tuossakin on kilopultti. Ei oo, se on uusi akula. Se silti. Ei käy missään nimessä. Mut se on sit jotain narua ja puupalikkaa. Täällä on joku ihmeen prikkapatentti. Missä on prikkapatentti? Näin siskareissa. Niinku noi vierot nää. Ja nää yläpäätkin on vierot. Kaikki on ne tosia puupalikoita, mitä mä löydät. Sit löytyy joku tämmönen ihmeen patentti. Mikä on patentti? Tämä.
Se ei oo mistään nimeltä patentti. Sekin joutuu tekemään uusiksi, että se tulee vähän parempaa asentoa. Se on itse asiassa hyvä kohta. Kilopultti. Siinä on joku ihmeen bensahana. Joku ihmeen viritys. Nyt jatkuu moottorin asettelu homma. Selvä. Vähän on vittu jäykkää tää sun ketjus. The fuck, ne. Mä oikein haluu niinku olla yhteistyössä. No hyvät ketjut. Kun miesti katoo ainakin jää muotoa tähän. Juu, homman nimi, ketjulinjan tarkistus. Ja, niin. Täällä on joku minikrossin tanko. Tuleeko hyvä? Mitäs toi kiksi? No ei toinen mihinkään tunnu. Tuntuu se sit kun sä sinun päällistät. Se alkaa hakkaa. Muokkaat vähän tota akselia vai? Ok nyt jo. Ketjulinjan tsiigailua. Mitä? Tää syyllä rilletku. Niin se, että millaisen saa sen kiinni. Saattaa mennä vähän mielenkiintoiseksi. No ei sitten siitä vaan. Tanki läpi. Tää tulee alemmas tää koneen etuosassa. Saa. Nyt vaan katsotaan, että saa tämä takas. Selvä. Saankohan noisin niinku se sellaisia kohtuistuksia, kun me laitettiin meidän? Saa näin. Kaikki maailma kaikki. Juu, täällä pikkuhiljaa alkoi moottori istuskelee. Siellä on yksi kiinnikö paskasti hitsattun. Niin sä varmaan hitsaat nuo vielä paremmin. Joo. Siellä on nyt ensimmäinen kiinnikö. No ei valmis, mutta siellä on ensimmäinen kiinnikö. Tonne tulee olemaan helppo tehdä nuo ja tuota nuo. Joo. Mä menen tässä lämmittelemaan saunaa. Tuleeko hyvä? Joo. Siellä valmistuu breikki. Tää on tämmönen pari päivää mopo. Mikä on oma nimi? Tsekkaa vaan tässä letkuja. Jaa mitä? Letkuja tsekkaa. Miten saa hyvin ne? Selvä. Tuleeko hyvä? No miten menee? Kat. Miten toi letku, onks toi ihan paska vai? Ei, parempi se vois olla tämä, mut tää on hyvin menee. Jaahtuiks tää tämmöseltä? Siellä on yläkiinnike ja sit täällä on etukiinnike. Taka-alakiinnike tarvis vielä. Sot. Siinä on vaan se, että joutuu relläköimään runkoa, kun sen sais sen. Kohta tähän. Vahvistat nuo vaan, niin se on ihan. Se oli ennen kahdella. Jää se derpikone. Oli vai? Oli. Kestikö? Kestikö se. Kyllä se nyt vähän oli vääntänyt, mutta ei se sulla ole paremmin. Onks nää nyt paremmat paremmin tehdyt? No niissä oli etukiinnikkeet näin pitkät ilman mitään vahvistet. Samanlaiset vai? Mitä on hyvä? Lyhkäsen. Tulee vahvisteet vielä. Sitten miitin jälkeen, että olisi tarkoitus sitten maalailla vähän osia tästä. Kyllä olisi kestävää, että tässä on tässä päin akseli. Niin kato, tää tulee suoraan jalat. Oho. Minä osaan saamaan pallon toi. Juu, tarvii toi akseli rellekarvi. Kun se vaan kiristää, se on se. Joo. Toi polje nyt on ihan uusiksi. Mites toi vaihdepali? Sekin pitää tehdä uusiksi. Hommattiin tämmönen teräksinen niin vaihdepali, niin tota saa muokattua. Mitä sä riahut? Mä siirtän. Olisiko tän päivän tarkoitus saada tota moottorikiinnikkeet ja kone purettua? Kone käynnistys kuntoon. Eiks nuo kammat kannattais vielä pakkaseen jo? Joo. Miten sä nyt vielä istuskelet sit? Nostais nuo ongelmat. Kato nyt tätäkin. Tää kor... Se on haljennut. Laitat sieltä syyläri paremmin.